No niin, täällä ollaan uudella Linnakankaan liikuntakeskuksella ja katsellaan vähän miltä tää tässä nyt näyttää. Eli käännyn tänne päin, niin näette täällä on nyt futiskenttä. Futishalli on tossa. Ja käännetäänpä sitten kameraa noin päin. Eli tässä tulee olemaan ravintolan pääsisäänkääntiä iso patio. Ja tästä kävellään myös kuntosalille sisälle. Eli parkkipaikat tulee tonne. Tästä parkkipaikalta kävellään salille. Tästä tullaan ravintolaan. Ravintolan myyntitiskiä on tuolla päin. Tiloja tässä. Ja tästä kävellään sitten suoraan pukkareihin. Kävellään tästä pukkareihin. Miesten pukkari, naisten pukkari. Ja sitten kävellään pukkareista suoraan saliin. Ja salista lähtee sitten suoraan tästä juoksu suoraan, mitä pitkin päästään sitten itse salin puolelle. Eli salilta löytyy tästä heti kun tullaan pukkareista, niin löytyy kardiolaitteet. Täältä puolelta löytyy vasemmalta kun tullaan salille, niin heti painopakka-alue, eli kuntosalin puoli. Tässä koko matkalla menee tää pitkä juoksu suora, mitä pitkin pystyy juoksemaan, työntään kelkkaa, kantamaan farmitunkkia. Ja sitten tänne nurkkaan tulee 204, tulee sitten toiminnallinen alue, kokonaan nostolavat päätyyn. Ja tonne nurkkaan tulee sitten vielä nyrkkeilyalue. Ja tästä jos katsotaan nyt kuinka pitkä tää itse meidän juoksusuora ja alue tässä on, niin tää on aika pitkä kyllä. Eli aika kivasti päästään tekemään kyllä niinku laadukasta pitkää harjoitusta, esimerkiksi sitten työntämään kelkkaa tai muuta. Ja sitten selän takana tuolla on sitten vielä sauna ja lounge-tilat sitten tulossa vuokrakäyttöön. Katsotaan saadaanko me asiakkaille sitä myös käyttöön.